Koivuniemen tila on mukana Follow Farmerin 4. tuotantokaudella. Näköjään päästään suoraan asiaan. Saatiin kalkkikuorma tuohon. Katsotaan, päästäänkö tänään levittämäänkin. Ja päästään katsomaan, mitä muuta me täällä tehdään. Sen mä näytän. Tervetuloa mukaan. Joo, Koivuniemen tilalla ollaan ja mä olen Ville Koivuniemi, viljelijä 5. polvessa tällä tilalla. Ja viljelykasveina meillä tässä on pääasiassa suurimokaura sen takia, koska meillä on taas jalostaja vieressä. Sitten on sokerijuurikasta, syysvehnää, syysruista, ohraa. Meillä on myös öljykasvia viljelyksessä ja kaikki meillä menee oikeastaan elintarvikkeeksi. Hyvälukuna voidaan pitää, että tehdään sellaista noin 3 kertaa keskivertotilan verran, kasviviljelytilan verran viljelyä tässä vuokramaineen ja sitten tehdään vähän urakointia myös. Pellot meillä tässä on suurin piirtein sellaisia, joita voisi luonnehtia, että toteuta itseäsi peltoja. Eli joka suunnassa on ylä- ja alamäki, joka lohkolla esiintyy varmasti Suomen kaikki maalajit. Ja olisikohan keskikoko meillä varmaan luokkaa 2 hehtaaria, niin se asettaa pieniä haasteita meillä viljelyyn. Et me on tehty ihan muutamankin hehtaarin lohkoja, niin käyty kylvään 2-3 osaan eri lohkot, tai niin kuin se sama lohko, kylvetty useampaan otteeseen, että saatu se paras kasvu siitä, kun metsän laitaa tuntuu oleva joka paikassa. Tavallaan tilakoossa ollaan vielä myös välikoossa, että tavallaan ollaan liian iso, että voitaisiin tehdä mitään muuta. Ja sitten me ollaan myös liian pieni, että voitaisiin jäädä ainoastaan tähän näin. Ja se, että kun haluan kehittää itseäni ja myös muita, niin pystytään menemään vaan määrättyyn pisteeseen saakka itse, mutta yhteistyöllä voidaan mennä eteenpäin. Niin mullakin omasta tarpeesta on lähtenyt sitten myös mun toinen homma, että meillä on myös maahantuontia koneista. Koitetaan auttaa myös muita viljelijöitä, pääasiassa laittelijoita, nestepeittaimia teollisuuteen ja maatilamittakaavaan. Niin viljelyfilosofia mulla on vähän semmoinen, että hyödynnetään uusinta tutkimustietoa ja innovaatioita, joita sitten sovelletaan käytäntöön. Mutta kumminkin niin kuin perusasia yritetään pitää perusasiat vielä silti hallinnassa, eli kalkitus, maan kasvukunto ja ojitus, ennen kuin lähdetään sitten kotiuttamaan sitä viimeistä euroa. Maat on mitä on, mutta kyllä niistä otetaan se irti, mitä me saadaan, ja on me joskus onnistuttukin. Et ihan virallisiakin tuloksia löytyy käytännön maamieheltä ja sitten löytyy myös näistä ruiskilpailuista. On me onnistuttukin joskus. Historiaa hieman nyt kuultu. Ja sit varmaan olisi kiva katsoa, että mitä mä teen, niin mä näytän sen. Mennään katsomaan. Tuossa tuli meille kalkkikuorma ja mä haluan vähän maata seurata, niin käydään ottamassa tuosta muutama maanäytön vielä, niin tiedetään, että mitenkä meillä vaikuttaa meidän toimenpiteet, kun peltoa kalkitaan. Tässä on meillä kappale, missä pH on ollut luokkaa 6,7 tällä hetkellä ja katsotaan miten se on tässä kehittynyt se muutaman vuoden aikana. Ja tääkin on mielenkiintoinen kappale sinällänsä, että tää muuttuu täysin multamaaksi kun mennään eteenpäin kappaletta. Se, että tavallaan myös seuraa pH:ta ja samoin yksi mikä tärkeä on, mihinkä nyt on kiinnittänyt enemmän huomiota, kalsium-magnesium-suhde, niin sitä yritän saada nostettua ylöspäin aika lailla kovaksi ylitte suositusten. Et ihan siitäkin syystä, että silloin mun näkemyksen mukaan fosfori olisi enemmän kasville käyttökelpoinen, joka taas lisää satoa meillä. Eli välttämättä en ihan aina ole sitä mieltä, että mennään suositusten mukaan, vaan koitan itsekin miettiä ja kehittää toimintaa. No niin Ville, kiva kun olet lähtenyt tähän Follow Farmer kaudelle mukaan ja nyt ollaan täällä
kattelemassa sun syysviljaa. Täälläkin on jo kasvustot lähtenyt mukavasti kasvuun. Että kerroksä sä vähän tästä rukiista, että mitä täällä on tehty ja mitä on suunnitelmissa? Joo, kiitos. Kiitos Nelle, kun ehdit kanssa tulla katteleen meidän syysviljakasvustoa. Että tässä meillä on nyt Jethro-ruista, kylvettynä hybridiruista, mutta niin kuin tuossa äsken nähtiin yhdellä lohkolla, niin aika iso lumituhoa ollut ja muuta epäonnistumista. Mutta tämä näyttää niin kuin aika hyvältä. Että tässä oli mulla nyt ollut 2 testausta, eli tämän siemenen, se eritti siementä, mutta tämä on itse olen sitten käsitellyt syksyllä Kiintoplussalla sekä hivenpeittauksella. Sitten se, mikä nähtiin äsken, niin oli kaupan siemenen peittaus. Joo. Niin tässä ja ero lumihomeessa on aika selkeä. Aika selkeä ero on ollut. Joo. Ja tässä on tosiaan kuitenkin, että tällä lohkolla on kasvusto on hyvä ja tiheä. Tässäkin olisi kyllä lumihomeelle hyvät edellytykset ollut, mutta sitä ei käytännössä tällä lohkolla esiin. Kyllä. Että tähän kasvustoon mä oon ihan tyytyväinen, mutta mitä äsken katsottiin, niin mä koen siinä aika isoakin pettymystä, että se on aika iso tappio myös mulle taloudellisesti. Mietin, että rikotaanko se kasvusto vai eikö rikota. Tää nyt ehdottomasti jää tähän kasvamaan. Kyllä. Mutta sitä rikkomista mietin, kun mä oon mukana nyt kumminkin myös Ruki-osalta ilmasto-ohjelmassa, niin se vähän on sen kannalla, että olisi hyvä säästää se. Sen voisi säästää, voitaisiin jäädä vielä plussalle sen lohkon viljelyksestä. Aivan. Muussa tilanteessa ehdottomasti se lähtisi sitten rikottavaksi. Kyllä, kevätviljalla. Nyt palataan perusasioiden äärelle. Ideana on levittää aamulla tullut kalkkikuorma, niin saadaan viljat kasvamaan. Mulla on tommonen itse kulkeva tela-alustainen kalkkivaunu. Noita on muutama Suomessa. Mulla on niistä toinen. Miksi mulla on tommonen? Niin mulle urakoitsija levitti joskus kalkkia. Se saapui joskus ja jouluna. Ja sit kun mä sanon, että älä lähde ekalla kierroksella tohon alareunaan, kun lohkot meillä on mitä on. Sit siellä oltiin akseleitaan myöten maassa. Nyt mä voin levittää silloin kun mä itse haluan, sen määrän kun mä itse haluan ja sille kohtaa kun mä itse haluan. Eli tää on entinen kaivosdumpperi, johon on laitettu Suomessa päälle sitten kalkkivaunu. Tohon mä saan semmoset 5 tonnia tavaraa, että sillä pääsee riippuen määrästä mä levitän itse 2, 3, 4 tonnia riippuen tavarasta. Nyt mulla menee noin 3 tonnia, se on noin 15 kiloa fosforia pellolle tällä tavaralla. Näin meidän levitykset sujuu. Kiitos kun seurasit tätä jaksoa. Ota seurantaan Follow Farmerin somesivut ja me nähdään sitten ensi jaksossa. Moro!